Eli morjesta vaan kaikille. Meikäläinen on Texatolla PvP. Ja tänään me pelataan Minecraftia. Pidetään näistä minuutin pätkiä. Näistä aina sitten tietyt osat jatkuu ja sellainen, mutta nyt heti ensimmäiseksi kaikkien rakastamaa mainausta. Jipi, kaikki rakastaa mainausta. Miksi mä en tehnyt Lapiota Fire? Joo. Ei siinä mitään. Ja tortsi. Et joo, mä laitan tänään nämä videot latautuu. Tai mä teen tänään kaikki nämä ykkösosat valmiiksi. Kuolia. Mä yritin yksi kerta kuvata, mut mun puhelin vähän tökkiä. Se ei onnistunut ja eka osa on tässä.